Automoottorin vääntövoiman siirtää pyöriin pyörivä akseli, joka on varustettu risti- tai kardaaninivelillä. Me näytämme, miten kardaanit valmistetaan oikealla tavalla. Putki leikataan huomioon ottaen tarvittavat mitat. Kardaanien valmistamiseen käytetään erikoisia saumattomia putkia. On hyvin tärkeää valita oikeanlaiset putket, sillä putki ei ainoastaan yhdistä kardaanin elementtejä, vaan toimii myös varmistuksena, joka estää mahdolliset vaihteiston vauriot, jos joku vaihteiston osista rikkoontuu tai auto yksinkertaisesti luisuu. Putken pää sorvataan määriteltyyn kulmaan, jotta jää tilaa hitsaussaumalle. Sen jälkeen putken päät lämmitetään ja liitetään puristamalla kasattujen osien kanssa. Sen jälkeen kardaani laitetaan hitsaustelineeseen ja oikaistaan. Kardaanin vääntymisen estämiseksi hitsauksen aikana tehdään 4 kohtaan pistehitsaus. Hitsauspää laitetaan oikeaan kulmaan kardaaniakselin linjaan nähden. Säädetään oikea virran voimakkuus, jännite, kardaanin pyörimisnopeus ja aloitetaan hitsaus. Hitsauksen aikana tekemän täyden pyörähdyksen jälkeen kardaani pysähtyy ja pyörii taaksepäin tietyn matkan. Näin varmistetaan tarkka hitsaussaumojen liitos. Sen jälkeen kardaani jäähdytetään ja laitetaan oikaisutelineeseen, jossa tarkistetaan suoruus ja heitto. Jos vääntymistä ilmenee, se tasoitetaan minimiin ja kardaani laitetaan tasapainotustelineeseen. Tasapainotustelineeseen annetaan annetun kardaanin sääntöarvot sekä tehdään tarkka kardaanin tasapainotus. Kardaanin epätasapainon poistamiseksi tasapainotuslaitteen merkitsemiin kohtiin hitsataan tasapainotuspainot. Tasapainotuksen jälkeen tehdään uusi kardaanin säätöarvojen tarkastus, annetaan sarjanumero ja kardaani maalataan.